se Juha vedestä ja nyt on mies on hirveän iloisella ilmeellä, että nyt saatiin alkukauden tuosta kotitappiosta ainakin ihan makea revanssi. No nyt saatiin kyllä. Me tehtiin viikolla minuutilla nyt ja sitten vielä jatkoajalla mistuttiin ratkaisee ihan lopussa. Kyllä tässä vähän maireena saa olla. Mä ajattelin, että peli oli jo ainakin maailmanen kulmasta hirvittävä ja kaikkiakin niin kovin haastavaa, että oli taas klassista paikallispelihenkeä, että verta, hikeä ja kyyneleitä riittiin vasemmalle oikein. Se on kyllä jännä juttu, että näissä peleissä ne ainakin tuntuu, että tulee mitä ihmeellisimpiä maaleja siellä. Et ehkä se sen takia niin kuin nostaa tätä fiilistä, mikä nyt on, että takaa ja tasoihin ja omisin vielä, niin tästä on hieno lähteä lomille. Kaiken kaikkiaan nytkin vaikka oppuisi 4 maalia selän taakse, niin ja se on siltikin varmasti sitä jaksoa paljon välittää siinä kohtaa, kun lopussa kuitenkin voitto tulee. Se sitten keskenpäin ketuttaa, mutta muuten ei enää varmaan jaksa paljon murehtia. No joo, kyllä tässä nyt pari maalia vähän harmittaa enemmän, mutta mut. Tuloksesta pelataan, niin ollaan siihen tyytyväisiä. Kyllä. Niin kuin nyt mainitsin, niin nyt päästään joulukin, kun syönti lomille niin sanotusti, niin onko nyt sitten näin, että voidaan syyskauden eteen olla kohtuullisen tyytyväisiä? No kyllähän meillä aika heilahtelua tämä on ollut, että varsinkin niin sanotusti heikompia vastaan, niin tuntuu, että meillä on kaikista suurimmat ongelmat noista pelillisesti, että en tiedä mistä se johtuu sitten, mutta. Koitetaan oppia, tässä on vielä reilu 10 peliä runkosarjaa ja sitten tarvitsisi olla iskussa eteenpäin. Kyllä. Ja kaiken kaikkiaan, niin nyt on ensi viikko ihan paljon vapaata ja muutenkin tuollainen, niin nyt voi ottaa lunkisti ihan Ruman kanssa. No joo, nyt ehkä unohdetaan lähkä muutamassa päivässä tässä ja sitten reilu viikon päästä aletaan keskittyä eteenpäin. Pakko saada nuo ajatuksia vähän muualle tähän lähtöön. On sitten paljon pressimpi kevää. No ei mitään, hei. Kiitoksia tästä. Kiitos. Ja hyvät joulut. Ja kiitos samoin. Ei, mutta... No niin, jes.